kun niin kilpailija pääsee lähtemään tuolta ylhäältä sitten siitä kohtaa, kun torvi soi, niin ajanotto lähtee käymään. Ja sitten lähdetään liikkeelle ja sieltä järjestyksessä. Antti lähtee tuonne käsisahapisteelle. Se kiipee sinne saavuttaa, koittaa saavuttaa sen kellon sieltä, kiinnittää itsensä semmoisella asemointiköydellä kiis sinne oksaan. Sitten ottaa käsisahan. Ja käsisahaa täytyy soittaa kahdella kädellä, eli molemmat kädet kiissien käsisahaan. Ja sitten soitetaan kelloa ja sitten mennään seuraavalle pisteelle. Nyt Antti pitäisi tulla varmaan sitten tälle puolelle sitä puuta. Muuten menee niinku köysilinja huonosti. Katsotaan, hoksaako se sen. Joo. Se tulee sieltä silloin. Siinä on tommonen single rope -systeemi, mikä on tosi raskas. Niinku tavallaan niinku nosta sinne mitään blokkiin, vaan se koko oma paino on tuossa yhdellä köydellä. Siinä on tommonen kitkalaite köydessä, että se pystyy hyvin tulee alas. Ja nyt sitten mennään käsisahapisteelle. Hyppy sinne, noin. Vetää Antti! Ja nyt tässä tuomarit valvoo tässä, että kuinka paljon tässä on niinku löysää köydessä, että se ei saa olla niinku liian löysä. Ja sitten se oksa, se köysi kulma ei saa olla liikaa vaakatasossa. Ja sitten taas stroppi kiinni sinne rungon ympärille. Tanko saa esille, etitään kello, soitetaan, varoitetaan, otetaan sieltä, soittaa kelloa, pannaan tanko saa niin päin kuin se olikin, siihen samaan paikkaan, stroppi irti ja sitten lähdetään tulemaan takaisinpäin. Ja nyt sitten katsotaan, millainen se tulee, kun se tosta, kuinka paljon se svengaa tuolta sitten yläpuolelle. Minuutti on kulunut tällä hetkellä, niin kuin kuuluu jäljellä oleva aika. Minuutti on mennyt ja Antti vaihtaa paikkaa, nostaa siitä itteensä ylöspäin varmaan. Se panee jalkalukon kiinni tonne, jalkanousukkaan kiinni tonne ja sitten lähtee systeemi ylöspäin. Noin, se tulee tuolta, se kiipee vielä seuraavan kioksan ylitte siitä. Ja sitten lähdetään toiselle puolelle ja lähdetään tästä tänne selkä edellä tänne kapulan heittopisteelle. Ja sitten se varmaan laskeutuu tuosta vähän matkaa rungosta alas ja ponkaisee siitä tänne oksalle. Siitä hyppy ja sitten hyvä, sinne. Hyvä, nyt tätä oksaa pitkin sieltä vähän noin. Varo löysiä. Muista löysät. Löysä pois, hyvä. Joo. Hyvä Antti, ketterä meno. Varoitu. Ketterä meno. 3 minuuttia. Antti saa varoituksen löysästä köydestä. Ja kuulihan, että oli varoitus löysästä köydestä. Ja niin soittaa kelloa kahdella kädellä. Evantti. Ja sitten ämpärissä on 3 vai 2 kapulaa. Sitten siihen kohtaan osuma. Ohi menee. Antti ottaa toisen kapulan. Heittää uudestaan. Ohitte menee. Tuo todella liki. Varo löysiä! Joo, ja sitten siirrytäänkin sitten. Sitten lähdetäänkin laskeutumaan sitten oksakävelylle. Oksakävelyltä lähdetään. Laskeudutaan tänne ja siinä on se systeemi sitten, että se on tuon alimmainen oksa, mikä menee tuonne vasemmalle. Ja mennään katsomaan sitä mittaria tuolta. Joo. Ja Antti tulee tästä takaperin ja siinä on merkki oksalla, missä pitää jalka käydä, kun lähdetään oksakävelylle. Ja sitten tullaan tänne. Täällä on mittari, paljon kertoo. Siirtää kapu. Tulla vaan. Joo. Kiinni vaan, jos kellon soitto. Hyvä. No just. Hyvä Antti. Yes. Hep hep. Parisee. Hyvä. Joo. Siitä vaan ja just noin. Juurikin näin. Siinä sitten jokainen osta senttimetrimäärästä, mitä painot liikkuu, niin
sitten siitä tuli sitten niinku miinuspisteitä sitten. Ja nyt noustaan sitten enää loppuhyppyn paikka. Tullaan alas ja siellä on maassa on rinkulalla merkattu, johon pitää sitten tasajalkaan tulla tuohon alas tuohon punaiselle alueelle. Ja sieltä tullaan läpitte ja sitten laskeudutaan ja sitten ponkastaan sinne ja tullaan köydestä löysää. Ja nyt hännät mukaan sieltä. Nyt pitäisi vetää just noin hännät mukaan ja sitten tullaan tuohon ja ton yläpuolelta. Soitetaan kelloa ja noin. Hyvä. Uskoneuvo on hyvin tuota. Sitten lähdetään ponkasemaan ja tossa on alastulo. Irti. Hyvä. Ja sitten oma järjestelmä irti ja suoritus on niinku tehty. Miten se hankin meni? Hankin meni oikeastaan niinku sillain oikein hyvin. Se oli hyvä suoritus. Oksakävelypisteet tuolta, paljon se menettää oksakävelystä, tuosta vähän pisteitä ei niinku meinaa mitään. Ajan alittamisesta 5 minuuttia saa enemmän pisteitä, että se ei ole niin iso juttu. Sitten tuomari tarvioi myös niinku turvallisuutta ja joustavuutta ja tekniikkaa, että ei ole pelkästään ajanotosta kiinni.